Huhuu, Halloween on saapunut ja tällä kertaa meillä on Halloween-aiheisia videovinkkejä. Ja ensimmäisenä meillä on The Toxic Avenger. Ja sitten The Toxic Avenger 2. The Toxic Avenger 3. Ja vielä lopuksi The Toxic Avenger 4. Joten älä paina stoppia. Elikäs The Toxic Avenger valmistui vuonna 1984 ja sen ohjasi semmonen äijä, kaksi äijää, Michael Hertz ja Lloyd Kaufman. Ja tää on oikeastaan semmonen leffa, joka sitten niinku tän varaan perustettiin sitten näitten kyseisten herrasmiesten oikein oma filmilafka, ja sehän on tietysti Trauma Team. Siis tää lafka on varmaan niinku tehnyt itse sata filmiä ja varmaan julkaissut monta sataa filmiä. Mä en edes tiedä kuinka monta Trauma-elokuvaa. Siis kuinka monta Trauma-elokuvaa on ylipäänsä tehty, mutta kyllä niitä pirusti jo. Mutta tosiaan, The Toxic Avenger, siitä se kaikki alkoi. Ja tämähän on tämmönen varsin veikeä, gorepitoinen supersankariseikkailu. Eli New Jerseyn ensimmäinen supersankari, The Toxic Avenger, on tässä elokuvassa. Mä uskoisin näin, että suurin osa tämän kanavan katsojista on varmaan joskus nähnyt tämän elokuvan. Tosiaan niin Melvin the Mudboy työskentelee Traumavilleen kuntoklubilla, ja sitten siellä on tämmönen Bozo ja jengeineen, eli neljän tyypin jengeinä on varsin ilkeitä kusimulkkuja. Paitsi että ne käy siellä kuntoklubilla ja sikailee siellä, myy huumeita, niin sen lisäksi ne öisin sitten käy huvittelemassa sillä lailla, että ne ajaa jalankulkijoiden yli autollaan sitten ja me nähdään tämmönen kohtaus, missä ne ajaa sitten yhden pyöräilevän pikkupojan päältä sitten ja ajaa pään päältä ja pää menee aivan tohjaksi. Semmonen on pelin meininki. Pelin henki on tämmönen sitten tässä Toxic Avengerissa. No, sitä toi jengin johtaja Bozota vituttaa suunnattomasti, kun tää Melvin the Mudboy on niin idiootti ja se ilveilee tyhmästi. Itse asiassa mun yksi suosikki kohtaus tässä on se, kun se Melvin, se, miten se uhkailee sitten Melvin, se se jotenkin on, it always cracks me up. Joo. Mutta anyway, ne keksi juonen sitten, että millä Melvin saadaan nöyryytettyä. Ja ne sanoi vielä näistä tytöistä, että me vie vikitteleen sen ja käskee sen pukeutuun balettipukuun. Ja sitten se tulee pimeässä sinne huoneeseen, ja kuinka ollakaan se ei olekaan tyttö, mitä se pussailee siellä. Vaan se onkin huulipunnalla meikattu lammas sitten. Sitten Melvin friikkaantuu ja juoksee sitä, ja se totta kai hyppää suoraan ikkunasta ulos, sitten kakkoskerrosta, ja totta kai siihen on kuntoklubin eteen on just pysäköity semmoinen myrkkyjäterekka sitten, jossa on ilman mitään suojakattoa eikä mitään, siellä on avonaisia tynnyreitä sitten täynnä ydinjätettä, ja sinnehän se Melvin lentää pää edellä, ja totta kai sitten ydinjäte saa sen muuttumaan sitten super isoksi monsterimutantti hirviöksi, joo, eli tästä mutanteesta tulee tämmönen mutantti vigilante oikeuden jakaja, ja se alkaa Traumavilleen sitten rikollisia sitten harventaa siellä se Cigar Face jengeinen ja mitä kaikkea, ja käy ilmi, että koko tätä rikollisporukkaa sitten hallitsee tämä paha ilkeä, mikä se Mayor Belgoody, eli pormestari on kaiken juonittelun takana, ja ne korruptoitunut poliisilaitos ja kaikki, mutta noin. Kyllä siellä hyviäkin ihmisiä on, ja tää on just niin sillain niin naivi, hyvät vastaan pahat taistelu kuin voi vaan olla, että siis niinku, siis totta kai tää, kaikki nyt ymmärtää, että tää ei ole mikään vakava elokuva, vaan tää on aika komediallisen hengissä tehty tämmönen vähän niinku slapstick-komedia, ja niinku siis niin splatter-slapstick-komedia, eli tää on tosi goofball tää komedialajissa, että tässä on koko ajan one-lineria, joku sanoo tyhmää, joku tekee tyhmää ja näin, ja tästähän tuli sitten tämmönen Troman tavaramerkki myöhemmin sitten, että tehdään tämmöstä niinku huumoria, mutta mun mielestä tässä on hyvä tässä ensimmäisessä niiden tuotoksessa, että ne ei ole yrittänyt liikaa. Se ei vielä ole niinku semmoinen itsetarkoituksellinen. Tätä on oikeasti rakkaudella tehty elokuva. Se on se, mikä paistaa tästä läpi oikeasti. Että nämä Michael Hertz ja Lloyd Kaufman, niin niillä ei ollut juuri mitään odotuksia tämän elokuvan suhteen. Että ne on tehnyt vaan semmoisen varmaankin sen tyylisen elokuvan, mitä ne on itse halunnut nähdä. Ja onnistunut siinä varsin hyvin, että
hurttia huumoria ja siis niinku hienoja, siis tässä on jopa ihan hyviä toimintakohtauksia. Tässä on auto takaa-ajoja ja Toxic Avengerin pari on hyvää matsiokohtausta, kun se tulee aina mieleen toi, se missä Toxic Avenger tappaa ne äijät siellä tuota kuntoklubilla, niin se on ihan mahtava kohta. Ei kun siis anteeksi kuntoklubilla, siellä pizzeriassa. Ja siinä muuten De Patrick Kilpatrick nähdään ehkä ensimmäisessä roolissaan ikinä kyllä, että se on yksi niistä tappajista. Mä itse asiassa pienellä luulen, että se on toi Anthony Kiedistosta Red Hot Chili Peppersistä se äijä mystiin, se mikä toi Teeny Bubbers sanoo tällä. Mutta se on Patrick Kilpatrick se näyttelijä kyllä. Ja siinä ammutaan opaskoira ja siinä revitään käsiä irti ja siinä pistetään äijä rasvakeittimeen ja mitä kaikkea suolet vedetään irti. Siis tää on just tätä pelihenkeä tällä ja siis täytyy sanoa, että niin kun, siis se pää, kun se ajetaan pään yli, ja siinä alussa sitten tämä pizzeria-tappelu ja sitten sieltä kun se kourasee lopussa suolet irti, niin nämä oli just semmoisia. Silloin kun mä näin tämän ekan kerran, mulla tuli varmaan Ossilta taas niinku pätkimätön joku paskakuvainen hollantiversio. Niin oli se, wow, vittu, että miten näin raakaa filmiä ja se on niinku pystytty niinku tekemään, että niinku, tämä on just näitä tämmöisiä sairaita filmiä, mikä Suomessa on kielletty. Eihän tämä Suomessa ollut kielletty, vaan tämä oli Suomessa K16-videona sitten. Oliko se Alfa Panorama-video? Mulla jossain on ne videot, mutta tätä just kun mä aloin kuvaan tätä videoa, niin mä en löytänyt mistään. Että mä en tiedä mihin mä oon sen pistänyt. Mutta niin, ne on Alfa Panorama-videot, siis ne on R-versiosta. Eli tästä tehtiin tosiaan R-rated-versio, mistä on about kaikki korepuut leikattu pois. Ja sitten, mutta sitä on pidennetty. Eli pisin versio on Japanin versio, missä on kaikki Gore-tallalla ja sitten ne R-version pidennyksiä. Eli ihan turhia kohtauksia. Niin kuin esimerkiksi se, kun panssarivaunut lähetetään Toxic Avengerin perään, niin se on niin kuin leikattu pidemmäksi sillä, että näkyy niitä samoja kuvia tällä, ja se se musiikki soi vaan niin kuin pidempä. Sitten toinen kohtaus, mikä tuli mieleen siinä, että nämä Toxic Avenger tappaa ne kaksi muidua, niin nehän jää tässä teatteriversiossa, niin kuin ne siis toista se puukottaa päähän ja toista se niin kuin pistää kiukaalle perseen edellä ja tällä, niin annetaan ymmärtää, että kuolee, mutta siis tässä R-versiossa sitten niin kuin näytetään, että ne on poliisilaitoksella ja toinen on kalju ja toisella on perseessä tyyny, että se on vähän niin kuin silläkin osalla pehmeämpi kyllä se R-versio ja ei sitä kannata katsoa. Ai niin, se piti vielä sanoa, että se oli tosi taivaan lahja silloin, kun joskus 90-luvun alkupäässä, niin sitten tuli filmineti, että tuli se leikkaamaton versio suomeksi tekstitettä. Jumalan kautta, sitä meinaan katsottiin edestaakse kyllä ja siitä on jäänyt niin kuin tosi sattuneet nostalgiset muistot ja niin kuin, se tulee hyvälle tuulella, niin kuin sanoin, ja siis niin kuin Buddy Talk, se, tää on ihan ehdottoman mahtava tää tunnusbiisi, mikä soi paljon tässä elokuvassa, mutta siihen en kyllästy ikinä. Mä oon monta kertaa kuunnellut tota Buddy Talkia, niin kuin ihan sillä YouTubesta pistän biisin soimaan, se on niin sikava, se on niin kasari se, tiedätkö, ja vielä kun siihen yhdistyy se kuntosali, se alkujuttu, niin pelkästään siitä jo tulee semmoinen lämmin, nostalginen ja hyvän tuulinen fiilis, kun tätä alkaa katsomaan jo. Tiesitkö muuten sitä, että Marisa Tomei näyttelee tässä ensimmäistä roolia? Jostain se on pakko aloittaa kyllä. Ja filmin pituus on siis niinku tää aito alkuperäinen teatteriversio, miten mitenkään venytetty eikä mitenkään vanutettu, niin se on 82 minuuttia, se on just oikea pituus tämän tyylisen elokuva. Tää rullaa hyvin, tää toimii, ja niinku siis en mä oikeastaan muuttaisi tästä yhtään mitään kyllä tästä, että se on sellaisenaan tosi hyvä. Mä annan Toxic Avengerille kyllä niin kuin helpot 4 tähteä kyllä. Ja varmasti kaljottelubileisiin tää kanssa sopii kyllä tosi hyvin kyllä. Ja sitten hei, vuonna 89 Trauma Team teki sitten jatko-osan samat ohjaajat puikuissa ja näin. Tässähän tapahtui niin, että Toxic Avenger 1 ei ollut silloin ilmestyneessä. Se, kun se tuli, niin se ei juuri herättänyt mitään huomioon. Se niin kuin elokuvissa, se oli Troman itse levittämä, ne ei saanut levitysyhtiöä siihen, niin siellä oli ehkä niin kuin vähän aikaa pyöriä ja sitten se katosi. Mutta jostain se sitten sai semmoista kulttisuosioa momentumia keräsi ja siitä tuli uusinta ensiltä ja siinä se oli hirveä hitti ja loi vähän niin kuin tämmöisen toksien ilmiö. Ja paitsi niin kun, siis niin kun tällä uudella kierroksella ja kaapeliteivisellä videolla Toxic Avenger on tosi suosittu, niin myös ulkomailla
Ja erityisesti Japanissa oli tota noin, niin tämä tosi suosittu tämä Toxie. Niin sen, ilmeisesti sen innoittamana sitten tämä Toxic Avenger sijoittuu aika pitkälti sitten Japaniin kyllä. Ja tässä elokuvassa se jatkuu siitä, että Tromaville on, tota, niin kuin se on nyt hyvin, hyvin voiva yhteisö ja sitten siellä semmoinen yhtiö kuitenkin vähän manaa piruja seinällä. Se haluaa haudata ydinjätteitä Tromaville ja ne tarvii sitten toi semmoitteen palstan sieltä sitten, missä on vanhain koti ja tää alkaa ihan mahtavalla, mahtavalla tappelukohtauksella, missä ne ensin räjäyttää tämän vanhainkodin ja sitten ampuu sitä yhtä mummua ammutaan konepistoolilla, ammutaan lipas tyhjäksi siihen heti pihalle. Ja sitten Toxic Avenger saapuu paikalle vähän liian myöhään, mutta ei se mitään. Sen verran ajoissa kuitenkin, että siellä limusiini, mistä juoksee joku 30 äijää pihalle ja Toxic Avenger pistää niitä pahtaa. Ja siinä on tämmönen mahtava tämmönen vähän niinku revy-musiikkinumero siinä niinku. Selvästi tämä elokuva niin kun vetää paljon enemmän vielä läskiksi kuin toi Toxic Avenger 1 kyllä. Et, se alkukohtaus on ihan hyvä ja hauska kyllä, mutta valitettavasti kaikki tästä sen jälkeen on kyllä meidän sitten kyllä pelkkää paskaa, saatana. Itse asiassa mä luulin niin kun aikaisemmin, tiedätkö, silloin kun olin pikku vesseli, niin Toxic Avenger 1 oli se raaka filmi. Ja sitten Toxic Avenger 2, sillä joku, jollain oli joku se suomalainen myyntikas, että se on niinku tehty tahalteen sillä tosi softiksi, että niinku se on niinku suunnattu lapsille tällä. Mutta ei, tässä itse asiassa tässä paketissa ja kaikissa varmaan about muissakin, niin on se, eli se unrated-versio, eli missä just tässä alkutappelussa on tätä gorea, että pistetään päämurskat tällä ja mitä kaikkea siinä nyt oli, isketään päät ohjuksessa tällä, että ne oli sitten poistettu tuosta suomikasta. Niin ja sitten tietysti Japanissa, kun se, mä menen vähän ehkä asioiden edelleen, mutta kun se yksi äijä pilkotaan tota, se pilkotaan siihen niin kuin sushi-pöydälle, niin ihan palasi, niin se oli poistettu siitä kokonaan, mutta joo. Siis tässä elokuvassa niin kuin Toxic Avenger lähtee, se saa niin kuin psykiatriltaan neuvon, että joo, sun täytyy mennä etsiin sun isäsi, ja sun isäsi on muuten Japanissa tällä, jostain se sai sen tiedon. Sitten se lähtee tota surffaamaan Japaniin ja saapuu Tokioon, ja sitten seuraavat about 50 minuuttia, seuraavat 50 minuuttia on vaan erilaisia täysin irrallisia kohtauksia, missä Toxic Avenger tekee eri asioita Japanissa, välillä se tappelee jonkun kanssa, ja välillä se niinku käy tanssimassa, ja välillä se niinku maisteli jotain ruokia, ja siis niinku just tässä se menee niinku niin vitulleen niinku tää vitun filmi oikeesti, kun siis niinku tästä näkee, että tää on niinku kyyninen cash grab tää kakkonen, eli siis niinku se ratsastaa ykkösen mainilla ja tää on niinku tehty niinku nimenomaan japanilaisia yleisöjä varten, niinku sanotaan, joo vittu, kai me nyt voidaan se Japaniin sijoittua, tai että mennään Japaniin ja vittu, käytetään ihan tasan tarkkaan jokainen otos, mitä me siellä ollaan otettu. Ja he, tässähän kävi silleen, että alun perin siis tää Toxic Avenger 2 ja 3, niin ne pitää olla yksi filmi, tää piti olla 2 tää niinku koko filmi. Mutta sitten ohjaajat oli huomannut, että ei vitsi, että siis tämähän on ihan sika pitkä, että se oli niin kuin pitkälti yli 2 tuntia sitten, tai lähemmäs 3 tuntia tällä, että joo, mitähän me tehdään nyt sitten. Sitten ne päätti, että niin kuin, okei, kuvataan muutama kohtaus lisää, niin sitten jaetaan tämä 2 elokuvaan. Ja tästä just paistaa se, niin kuin kuinka niin kuin, tiedätkö, raakilemainen filmi tämä 2 oli. Eli siis tässä ei ole niin kuin kauhean mitään tyydyttävää niin kuin loppuratkaisua. Se menee sen Japaniin, etsii isänsä, käy ilmi, että se isä on scumbag ja niillä tulee tappelu. Sitten se joutuu palaamaan takaisin Tromavilleen vain huomatakseen, että tämä, mikä se oli, oliko se Apocalypse Incorporated, niin se on tota vallannut koko kaupungin. Sitten se joutuu siellä tappeleen, otetaan lyhyt loppumatsi siinä ja sitten vedetäänkin tehkö niinku filmipaketti niiltä osin, että ne sai niinku kutsuttua siitä 2. Vittu, siis en mä tiedä, niin kuin, siis ei tätä, siis mä pidin tätä silloin kilonakin jo tosi paskana, ja niin kuin, tää muuten taisi olla ensimmäinen kerta ikinä elämässä, että mä oon kattonut tän leikkaamattoman version sillain, niin kuin, mä oon nähnyt leikkaamattomat kohtaukset kyllä, mutta muistaakseni mä en ole ikinä kattonut tätä kokonaan, koska siis tää oli niin paska, ja niin, nyt kun mä katoin tätä ohjelmaa varten nyt sitten, niin kuin, se on kiva kun on tämmönen ohjelma, niin pääsee kattoon uudestaan kaikkea, niin totesin uudestaan sen, että siis sen takia mä en ole kattonut tätä uudestaan, kun se on niin vitun paska. Tää kestää vittu melkein 110 minuuttia aivan liikaa
kohtaa. Siis tässä on ihan selvästi, vaikka tässä on niinku bännätty sitä piteutta, tai siis että tässä on yhdestä filmistä tehty kaksi, niin vittu, siis tässä ei ole matskua edes niinku 80 minuuttia. Siis jos se olisi leikattu silleen, että se Japanissa, se, kun se kävisi siellä, niin se olisi joku ehkä vartin segmentti. Ja sitten siihen olisi perään pistetty, typistetty ne kaikki, mitä sitten tulee kakkosen lopussa ja kolmosen niin kun tapahtumat tapahtuu, niin hei, tämä voisi olla ehkä ihan ok, mutta niin kun ei, tämä ei ole nyt tällaisenään ihan ok. Tämä on, niin kuin sanottu, kyyninen cash grab, liian pitkä, liian venytetty, aivan liian, siis tässä ei ole niin kuin punaista lankaa yhtään mitään. Ne on varmaan mennyt sinne Japaniin ja ne on, että joo, kuvataan jotain. Mitähän me tänään kuvataan? No mietitään tässä, käydään paskalla tässä, aamupaskalla, ja mä mietin siinä sitten, mitä me tänään kuvataan. En tiedä, onko se näin tapahtunut, mutta niin kuin, siis pointti on se, että niin kuin, tää on täysin turha elokuva kyllä. Yksi tähti, Toxic Avenger 2, yksi tähti kyllä, että en mitenkään, en pysty antaen, vaikka tässä on nämä gore-kohtaukset. Sinänsä ne on ihan hyviä ne gore-kohtaukset. Niin, ja oli tässä hauska kohtaus se, kun se yksi äijä oli, sillä oli se kalanpää ja se teki siitä sushia, niin se oli ehkä semmoinen, mistä vähän hymähdin, mutta eipä se kyllä kauheasti ole tässä näissä, niin kuin, tiedätkö, semmoista, mistä koti jo kirjoittaisi. The Toxic Avenger Part 3, The Last Temptation of Toxie tehtiin vuonna 1989, eli valmistui samana vuonna kuin Toxic Avenger Part 2. Kuten muistatte, nämä tehtiin back to back, tai piti olla yksi filmi, mutta tehtiinkin sitten kaksi elokuvaa, koska huomaatte, että meillä on niin paljon matskua, Tromalla oli niin paljon matskua ja että jos tehdään kaksi elokuvaa, saadaan varmaan enemmän rahaa, niin tuli sitten kaksi Toxic Avenger -elokuvaa samana vuonna. Ohjauksesta vastasi jälleen Lloyd Kaufman ja Michael Hurst, ja tässä elokuvassa sitten tämä jatkaa siitä, mihin kakkonen jäi, eli muistatte, että Toxic Avenger karkotti Tromavillestä tämän pahan Apocalypse Incorporated, ja sitten onkin sitten tullut, tänne Tromavilleen on tullut tämmöinen rauhan aika, että ei ole enää rikollisuutta, ja tästä johtuen sitten The Toxic Avenger, jonka nämä mutageenit pakottaa häntä taistelemaan rikollisuutta vastaan, niin on sitten kokee vähän tämmöinen identiteettikriisiä, että niin kuin, mitä hänellä enää tekee, koska niin kuin täällä niin kuin rauha kukoistaa ja ihmisillä on kivaa ja niin kuin näin poispäin. Joten totta kai hän seuraa sokean tyttöystävän haitarin soittoja ja sitten myös käy kirkossa ja kaikkea tämmöistä, mitä yleensä niin kuin voisi kuvitella, että niin kuin, teekö, niin kuin, nimenomaan tämmöinen offbeat supersankari elokuva sisältää. Käytännössä ensimmäinen 30 minuuttia, 40 minuuttia on ihan turhaa, potaskaa, paskaa ja näin. Mutta Apocalypse Incorporated ei olekaan luovuttanut sit kuitenkaan, vaan ne haluaa vallata tämän Tromavillen kuitenkin, koska en tiedä miksi. Että ne haluaa ilmeisesti haudata sinne ydinjätteitä ja kaikkea olla yleensä niin kuin harjoittaa kaikkea, mikä on ilkeää totta kai. Ja jotenkin ne onnistuu sitten kusettamaan Toxic Avengerin mukaan heidän porukkaan ja Toxic Avenger pestautuu sitten Apocalypse Incorporatedin leipiin siinä. Ja sitten käykin niin, että hän huomaa, että tämä onkin paha firma ja sitten vieläpä sekin vielä, että niin kun paitsi että he ovat saatanan palvojia tämä Apocalypse Incorporated, niin heidän pääjehunsa sitten onkin itse saatana tai paholainen. Ja tämä käy hyvin selvästi ilmi tässä loppukohtaisessa, se tekee muodonmuutoksen sitten, että miten se oikein kunnon niin kun siivillä ja sarvilla varustetuksi paholaisolioksi. Ja tämä sitten pistää Toxic Avengerin 4 eri, oliko sitä 5 eri haastetta sitten, mistä kukaan ei ole selviytynyt. Joo. Vittu, siis niinku todella paska elokuva, erittäin ärsyttävä elokuva, erittäin pitkäveteinen elokuva. Tää kestää taas yli 100 minuuttia ja siinä on niinku oikeesti se vittu puolet ainakin liikaa. Herra Jumala, näillä ei ollut selvästikään matskua tähän. Tätä on selvästi pitkitetty tätä elokuvaa, enkä yhtään ihmettele, kun tosiaan kaksi elokuvaa piti olla ja venyttää tällaisessa ihan vitun typerää huumoria. Typerä, niin kuin, siis ei se olisi huumoria, siis se on sellainen vaan niin kuin kiljumista ja karjumista ja tällä ja niin kuin pistetty sellainen niin kuin tämmöistä joka kohtaus tällä. No, ensimmäinen kohtaus oli ihan kai menetteli ihan niin kuin siinä selvästi haettiin samaa kuin Toxic Avenger tuossa
ensimmäisessä pizza parlor kohtaus, missä toksikaveri tappaa ne ryöstäjät. Tässä oltiin videoliikkeessä tällä ja siinäkin oli kyllä siis huomattavasti huonompi kohtaus ja tällä, ja tässä filmissä, tässä kohtauksessa about ainoat niin kuin gore-kohtaukset nähdään sitten niin kuin ehkä myöhemmin muodon muutosta ja tällä, mutta niin kuin, siis tosi tämmöinen skitsofreeninen elokuva, että tämä on aivan liian lapsillinen teksä aikuisille ja aivan liian niin kuin tämmöinen groteski ja raaka sinänsä niin kuin, sitten lapsille kyllä, että en tiedä mitä ne on hakenut. Ja musta vähän tuntuu se videovuokraamakohtaus, se olisi varmaan ehkä yksi semmoinen, mitä olisi kuvattu sitä niin kuin, pidennystä varten sitä alkoa, mutta go figure, en tiedä. Ehkä se selitetään jossain sitä ekstraista, mutta mä en todellakaan kaikkia tästä kyllä katsonut tästä boksista, minkä sain katsojen lahjoituksena kyllä. Ne on haasteet, ihan vitun mielikuvituksettomia haasteita ja siis, niin kun, siis ja lisäärsykkeenä siinä, siis mä varmaan unohdin jo puolet ärsyttävistä asioista, mitä mä siinä oli. Se niin kuin Melvin on yksi niistä haasteista, se palettipukunen Melvin, se on eri näyttely, se on ihan vitun ärsyttävää ja niin kuin lässyttää tällä ja vittu, kaikki ne tappelukohtaukset on ihan paskoja, siis niinku oikeesti sitä voisi niinku leikata vittu pelkästään niinku poistamalla niinku niitä tiedätkö, sivusta katsojien reaktioita. Tässä on niinku varmaan minuuttikaupalla niitä, niinku se on aina niinku tiedätkö, tapahtuu jotain, että joku vaikka heitetään jonnekin siis niin kuin ihmiset katsoo siinä vieressä, kun on tämä eeppinen taistelu sitten hyvän ja pahan välissä siellä niinku Tromavillessä tällä ja siis niin kuin, pelkästään sillä, että olisi lyhentynyt varmaan vartin, jos ne olisi vähän niin kuin trimmainnut näitä. Eikä se vähänkään vaan ihan vitusti. Niin kuin. Vittu ärsyttävä musiikki, siis tässä on koko ajan tämä tämmöinen. Se on nimestä joku videopelin musiikki sitten, mikä kun tässä vähän sivutaan sitä, että Toxic Avenger tykkää pelata arcade-pelejä, sen takia se saatana pistää sen niin kuin viiteen eri kenttään niin kuin, sitten niin kuin haaste. Nämä ei ole mitenkään niin kuin videopelipastissa. Tämä ei yhtään ole niin nokkela elokuva, että se olisi tehnyt niin kuin pelien tasoja niistä, vaan siis erilaisia tappeluita, missä tulee eri vastusta. Tai bussi tippuu, koulubussi tippuu ja pystyykö se pelastamaan. Typerää tämmöinen niin kuin hidastettu ja niin kuin lentää niin kuin joku niin kuin selvästi hypännyt jostain, nukke heitetään, niin se on niin kuin vedetty takaperin vaan, että se mukaan hyppää tällään. Niin kuin. Just tässä niin kuin halvinta mahdollista huumoria, mitä sä voit keksiä, vittu. Se musiikki, se on koko ajan se soi se niin kuin. Esimerkiksi niin kuin se alkukohtaus, missä se videovuokraamukohtaus on täysin sopimaton musiikki siihen. Että niin kuin, mikä siinä voi olla, että niin kuin, tiedätkö, on niin kuin 5 vuotta väliä. Niin kuin ykkösessä tämä on onnistuttu hyvin ja tässä on niin kuin täysin paskasti onnistuttu. Erikoistehosteet, paskan näköisiä. Niissä on yritystä ja se on varmaan samat tyypit tehnyt niitä erikoistehosteita kyllä. Joo, on siellä jotain limasia ja goreisia kohtauksia, mutta niin kuin, kyllähän ne nyt paskalle näyttää kyllä. Siis. Se, niin kuin, mä tykkäsin ykkösestä, mutta niin kuin, se oli hyvän pituneen tällä. Tässä on vaan pidennetty. Tiedätkö, niin kuin, semmoinen joku vähälahjainen kaveri, mikä kertoo vitsiä ja kerran joku nauraa, niin sitten niin kuin, tai ihan, että haluatte lisää tätä samaa tavaraa, niin se toistaa sitä samaa asiaa. Vittu täyttä paskaa, täydellistä paskaa. Vittu. Ja siis jotenkin niin kuin hämmästyttävää se, että toi, siis tässä puuttuu kaikki se Japanin paska, mikä teki kakkosesta helvetin paska, mutta se on korvattu uudenlaisella niin kuin kiljumis- ja niin kuin hämmästelypaskalla ja se jatkuu, niin nämä on niin kuin kummakin 1 tähden elokuvia, itse asiassa mun ei huvittaisi antaa 1 tähteen. Ne on sekä yhteensä 1 tähden elokuvia, mutta eri lailla paskoja elokuvia. Siis niin kuin, en aio ikinä kyllä katsella tätä uudestaan. Ja, en tiedä kyllä. Ja sitten seuraavaksi hän tuli, vuonna 2000 tuli sitten The Toxic Avenger Part 4, Citizen Toxie. Ja tämä on semmoinen elokuva, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Ja onneksi pääsen katsomaan nyt sitten tästä katsojalahetusboksista sitten, mikä on tässä se ekstra. Että olen kuullut, jotkut on sanonut, että tämä on aika hyvä, joten mielenkiinnolla odotan, koska tässä on 10 vuotta kuitenkin, 11 vuotta kulunut välissä sitten tämän 2. ja 3. jälkeen. Joten ehkä tämä on sitten paljon parempi, mutta mennään katsomaan. Nyt se on sitten nähty, te Toxic Avenger 4, Citizen Toxie, ja voi vittu.
11 vuotta myöhemmin tehty elokuva, Lloyd Kaufman ja Michael Hertz on sitten taas ohjannut tämä, ja tota, tämä alkaa sillä ihan hyvin kyllä, tässä sanotaan, että tota, näytetään pätkiä Toxic Avenger 1, ja täytyy kyllä ihmetellä, että eikö niillä ole parempaa versio näyttää, se näyttää ihan VHS:ltä otetulta se Toxic Avenger 1 kohdat tällainen siinä alussa, ja sitten siinä tuli teksti, että 89 vuonna tuli 2 jatko-osaa, jotka olivat todella, todella paskoja. Anteeksi pyyntö siitä. Ja nyt tulee se oikea jatko-osa sitten Toxic Avenger 1. Mä oon sitä, yeah, no niin hyvä, että ainakin ollaan siellä tiedostettu, että tota, no niin, nyt meni kirves kilkahti kiveen, sattuuhan siitä. Mutta että nyt olisi sitten otettu ihan uudelta pohjalta ja tehty kunnon filmi sitten. Tässä elokuvassa on juonena se, että Toxic Avenger sitten on jostain syystä naamioitunut sanottavasti hyvännäköisesti uutistoimittajaksi ja menee semmoiseen kouluun, tää vammaisten kouluun, vähälahjaisten lasten kouluun, minkä on sitten terroristit kaapannut tota hallintaansa ja ne uhkaa räjäyttää se. Ja tää on tämmönen ihmeellinen terroristijengi, nää on tämän vaippavauvajengi, että aikuisia miehiä ja naisia. Oliko se naisia, taisi olla, niin niillä on vaipat päällä ja sitten niillä on hirveästi aseita ja tällä. No, niin kuin sanottu, se on uutisankkuriksi naamioitunut ja pääsee ne sisään sitten ja sitten muuttuukin Toxic Avengeriksi, alkaa pieksemään näitä äijä sitten siinä ja pelastaa ja näin sitten koulu. Ja hänellä on myös sidekick tässä, tämmönen raskaasti ylipainoinen mies, tämmönen kuin Fat Ass tai oikeastaan Lord Ass, joka on sitten naamioitunut kameramieheksi. Yhdessä sitten hakkaavat nämä sitten nämä vauvajengiläiset tälläin, mutta kuitenkin kaikesta huolimatta siis nämä vammaiset sitten ammutaan kuitenkin siellä ja koulu räjähtää ja sitten siinä on jotenkin silleen tapahtuu, kun se räjähtää, että jotenkin nämä ulottuvuudet sitten niin kuin sekaantuvat niin, että meidän The Toxic Avenger joutuu sitten tämmöiseen niin kuin pahaan Tromavilleen ja sitten sieltä pahasta Tromavilleesta meille tulee Noxie, niin kuin meillä on The Toxic Avenger, niin meillä on sitten se paha on se The Noxious Offender, joo. Varmaan ehkä filmin ainoa niin kuin lievästi hymähdyttävä asia kyllä. No siinähän sitten seuraavat, tota noin, niin, mitä tämä elokuva kestää? Jälleen kerran saatanasti liikaa, 110 minuuttia mähän vajaa. Niin se taas sitten niin kuin erilaista sekoilua, kummakin sekoilui omassa ulottuvuudessa ja näin, että se Toxic Avenger yrittää päästä omaan ulottuvuuteensa ja sitten siellä toisessa hyvässä ulottuvuudessa tämä Noxie sitten oikein sitten irrottelee kunnolla. Meillä on tota cameossa, meillä on Ron Jeremy, mikä näyttelee kaupungin pormestaria, aika pieni rooli ja se saa sitten jonkun seipään suusta sitten, se ristin itsensä suusta tällä. Ja sitten meillä on cameossa myös tota Motorheadin lemmy siinä sitten, mikä on vielä pienempi cameo, se on siellä huutelemassa aina kaikkeen niin kuin kameralle sitten siellä sivusta katsojien joukosta. Tämä juoni on niin vitun, siis tämä on vaan irrallisia kohtauksia, hyvin löyhän punaisen langan yhdistämänä tällä. Tässä on tosiaan niin kuin toinenkin kehitysvammaisjuttu, no itse asiassa monta. Meillä on tämmöinen heroinia käyttävä kehitysvammainen ja sitten meillä on toinen lapsenoloinen kehitysvammainen, josta tulee joitakin sortin kavereita Toxic Avengerille tällä ja paljon paskahuumoria, tiedätkö, ajetaan mummun päältä pään yli ja sitten näytetään niin sen jälkeen, kamera jää herkutteleen, kun sieltä tota, tulee kakkaa housuun. Ja sitten se vaippajengissä, kun se hakkaa niitä, niin tulee paljon kakkaa housuun. Niin tämä on tosi hauskaa kyllä ja pieru ääni on pistetty moneen eri paikkaan. Meillä on tosiaan vammashuumoria, huumehuumoria, incestihuumoria, heroinihuumoria, narkkarihuumoria, kaikkea white trash-huumoria, helvetisti ylähyllyä eli tissejä siis niin kuin. Mä veikkaan, että tässä on niin kuin jotain pornonäyttelijöitä, on tosi paljon palkattu siihen. Tämmöisiä, vähän tämmöisiä skänkiolosia muijia, niin kuin, tiedätkö, niin kuin jostain trailer parkilta. Tai sitten ne on ainakin saatu näyttämään sitä. Hyvin tämmöinen nuhjunen ilmapiiri on kyllä koko tässä elokuvan aikana. Ja nyt siellä sitten joku saattaa sanoa, että hei, tämähän kuulostaa hyvältä. Mutta ei, tämä ei ole, tämä ei ollut todellakaan hyvä. Itse asiassa niin kuin, siis vittu, mun oli tosi vaikea katsoa. Tämä oli vittu vaikea elokuva katsella. Siis, niin kuin, tässä meni 2 kertaa kyllä, että pystyin katsoa. Eli aloin katsoa tätä siis heti Toxic Avenger 3 jälkeen ja sitten niin kuin puoli tuntia, mutta ei pysty, nyt ei pysty. Ja mun kamelin selkä katkaisi tässä kohtauksessa, kun tässä oli vähän niin kuin tämmöinen Stephen Hawking niin kuin tehty parodia, että se on tiedemies, joka on tällään puhuu niin kuin vammainen. Ja siis niin kuin, vittu, montako vammaisjuttua tässä oikein on oikeasti. Ja
sitten niin kun alettiin tekemään pilaa sen kikkelistä, että joo, että niin kun sulla ei ole kikkeliä, mikä niin kun ei seiso, niin kun se on surkastunut. Mä ajattelin, ei vittu, siis niin kun... Siis niin kun... En mä, siis niin kun vittu, joo, okei, jos... Ei se nyt tällä niin kun periaatteessa, niin kun... Mä oon vähän niin kun vaikeasti loukkaantuvaa sorttia, mutta tää oli niin kuin tosi ilkeämielinen ja vastenmielinen elokuva. Siis mä en osaa parempaa sanaa sanoa, että ilkeämielinen ja hyvin tämmönen niin kyyninen elokuva. Siis vaikka tää yrittää olla kamala hauska elokuva, mutta tää ei todellakaan ole mitenkään lämmin sydäminen, niin kuin ykkönen on kyllä jossain määrin, vaikka siinäkin on tämmösiä kyseenalaisia kohtauksia, mutta tää niin kuin oikein vetää niin kuin sen ruuvin niin, kuin niin yhteentoista tällä ja olkoonkin sitten niin, vaikka olisi tämmöistä, niin kuin, mutta niin kuin, tämä ei tee mitään etäisestikään nokkelaa näillä asioilla, kyllä. Okei, toinen asia, mikä tuli mieleen, niin siinä oli se joukko supersankareita, Ron Jeremy kutsuu, tiedätkö, niin kuin, Tromavilleen supersankareita kutsuu niin kuin, että ne ottaa sen pahan Toxic Avengerin kiinni, niin sitten se yksi niistä on, mikä esitellään, niin on tämmöinen Dolphin Man. Ja sitten se sanoo sivulauseessa, että no hänestä ei ole paljon hyötyä, koska täällä ei ole paljon vettä ympärillä. Niin se oli se, okei, okay, se oli ihan... Sitten niitä muita supersankareita, niin meillä on Sergeant Kabuki Man tosta siitä toisesta Tromen sarjasta. Ärsyttävä hahmo, ihan vitun paska hahmo. Sitten meillä oli joku tämmönen Masturbator, ihan vitun paska hahmo, niin kuin sellainen äijä, joka runkkaa, se on niin kuin se juttu. Ja tässä on paljon runkkaushuumoria, niin kuin sanottu, piaruhuumoria, viinahuumoria, huumehuumoria, runkkaushuumoria. No niin, mä sanoin jo, tää on koko ajan tätä, ja niin kuin, vähän niin kuin tuntuu siltä, että niin kuin, vittu, okei, vittu, meidän täytyy epätoivoista, meillä ei ole mitään ideaa tehdä niin kuin Toxic Avenger, meidän pitää ylittää kaikki, mitä me ollaan tässä varmaan tehnyt näitä trauma-filmejä tällä. Nyt tehdään niin kuin oikein tämä jubilee, vuosijuhla, vittu, tehdään niin... Niin semmoinen epäkorrekti elokuvakuva voidaan, ikinä vaan pystytään tehdä. Pistetään se kaikkea vaan paskaa, pistetään kaikkea tällä. Tämä tuntuu monella tavalla, tämä tuntuu fanfiktionilta sillä lailla, että niin kun, on niin kun, tehdäänpäs kunnon elokuva tästä, niin kun, mikä voisi olla siistiä tällä. Tavallaan tämä voisi olla ihan mielenkiintoinen idea, tämä pahatoksia ja pahanoksia ja sitten hyvänoksia ja tällainen ulottuvuusvälinen juttu, mutta siis niin kuin, mä voin teille vakuuttaa, että ei tee mitään nokkelaa näin. Tämä on niin kuin ärsyttävää, äänekästä, niin kuin kiljuntaa, paskahuumoria, niin kuin vittu alusta loppuun. Koko ajan se on ärsyttävää semmoista niin kuin koko ajan metallimusiikkia soi niin kuin siis niin kuin tämä, no... No siis kyllä tässä paljon niin kuin actionia on, mutta se on niin kuin pilattu sillä just, että se on rock and roll musiikki soi ja siis se on, että nyt tehdään niin kovaa maskua, kyllä. Kyllä tota noin, niin, että huhhuh, kuule, ja sitten lopputaistelussa ollaan, itse asiassa se olisi voinut olla ihan hyvä se lopputaistelu, mutta siinä oli taas tämmöistä rock and roll musiikkia, siinä niin kuin nämä näitä natsityyppejä, se hakkaa niitä siellä sairaalassa, ja sitten lopulta kohtaa Noxien, niin siinä oli vähän tämmöinen niin kuin tehty fantomminaisesta pilaa sitten, että on lisätty vähän sellainen valomiakan ääniä, ja sitten kun ne tappelee ne, tiedätkö, mopeilla, niin tällä, ja musiikkikin vähän muistutti sitä, mikä duel, se John Williamsin siinä fantommina sen lopputaistelussa, niin se, joo, mitäs muuta, niin ei tästä niin kuin oikeasti ole oikein mitään muuta kuin paskaa sanottavaa, niin kuin, siis hyvin vaikea elokuva katsella, en viihtynyt ensinkään kyllä, että niin kuin, siis kova yritys, paljon verta, paljon tissejä. Mä voisin kuvitella, että tää sopisi ehkä semmoiseen illanistujaisiin, missä joukko äijiä ottaa kaljaa, miksei naisiakin ottaa kaljaa. Ja siis semmoinen, missä niin kun taustalla pyörii televisio, missä pyöritetään kaikkea tämmöisiä niin kun alakulttuurin elokuvia ja niin kun roiseja elokuvia, niin tää olisi ehkä siihen käyttöön, mutta mä veikkaan, että tää sama porukka, jos ne oikeasti istuisi sohvalla ja ne alkaa sitä katselemaan, niin siellä on niin kun 30 minuutin max. Jälkeen. Siellä on suuri osa porukasta on tupakilla ja sitten joo, että katsotaan jotain muuta, niin on ihan varma, että näin kävisi. Niin kuin siis. En tiedä, siellä on varmaan niin kuin, on paljon ihmisiä, jotka niin kuin, on eri mieltä, siis, niin, kuin, että, on, niin kuin sanottu, mulla oli kehuttu tätä nelosta, että tämä on tosi hyvä ja kannattaa katsoa tällä, mutta niin kuin, en tiedä. Mutta sen takia justiin haluaisin, että niin kuin kirjoitahan siihen, kirjoita siihen kommenttikenttään, mitä olet mieltä Toxic Avenger jatko-osista. 4 tähteä,
4 tähteä tuli tosiaan ensimmäiselle ja sitten kakkoselle ja kolmoselle jaettu 1 tähti. Ja vittu, jälleen kerran, 4:lle en haluaisi todellakaan antaa yhtäkään tähteä. Sovitaan näin, että tämä 4 pistetään tähän samaan 1 tähteen. Eli näillä on 0,33 tähteä joka ikisellä Toxic Avengerin jatko-osalla sitten. Että niinku, vittu, ei. Mä en oo ikinä enää kattoo, joten woohoo, yes! Mun ei tarvi enää ikinä katsella Toxic Avengerin jatko-osia. Varmasti tuun katsellaan alkuperäisen vielä joskus toistekin ja tulen pitämään sitä. Mutta tätä vitun boksia mä en aio ikinä näitä loppufilmejä täällä katsoa. Ja aion tosiaan pistää Halloween liveen sitten tämän sitten arpajaispalkinnon, että joku toinen pääsee nautiskelemaan tästä hienosta paketista. Kyllä, pistetään hyvä kiertämään niin sanotusti. Ei mitään, paina tykkää, jos tykkäät Toxic Avengerista ja Halloween jaksosta. Ja paina myös, kirjoita se kommentti. Pistähän painaen niitä näppäimistöjä, jos olet todellakin eri mieltä. Haluan ilman muuta kuulla, että jos oot eri mieltä ja jos oot samaa mieltä, niin pistähän sekin tulee kyllä. Hei, mun on pakko lopettaa tästä nyt. Mä en... Toxic Avenger saaga oli kyllä... Ei vittu. Huhhuh, Halloween on ollut kyllä raskasta aikaa tässä. Nyt on nähty Halloween Ends ja Toxic Avengerit. Mutta onneksi seuraava kuukauden Carpenter, niin pääsen katsomaan kerrankin hyvää elokuvaa, eli alkuperäinen John Carpenterin Halloween, ja tää tulee olemaan vitu parasta ikin. Kuin niin kun, tiedätkö, olis niin kun, tiedätkö, jossain niin kun, veden alla, tiedätkö, minuutti tolkulla, ja vielä tajus, ja sit sä pääset pinta. Tämä tässä Video Spacein Halloween spesiaalista. Kiitoksia, että jaksoit katsoa, ja palataan sitten seuraavissa hommissa asioihin sitten. Kiitoksia.